Nyt mä testaan sellaista slimea, joka tapahtuu niinku 2 kertaa. Ja nyt mä näytän mitä se tarvitsee siihen. Ekana se tarvitsee saippua, sitten jotain partavaahtoa ja meillä on nyt tällaista. Mä en tiedä miten tää näkyy oikein päin, mutta tällaista partavaahtoa. Ja jos joku kysyy missä partavaahtoa on, niin Ykkösessä ja Prismassa mä oon nähnyt. Ja sitten vielä pihoviiteisenä. Jotain suolaa ja mulla on nyt ruokasuolaa, koska tämä toimii hyvin. Ja tietenkin nämä 2 asiaa. Kuppiin, missä teet sitä ja jutun, millä sekoittaa ja tehdä siellä ottaa tätä suolaa. Tai jos on niin paljon, että yrittää sormet tai niin ohkaset. Yrittää sormet ja mä nyt vähän rikkoin tätä, niin mulla yrittää sormet. Niin millä voi ottaa tuon suolan. Eli ekana me tehdään. Mä laitan tätä saippua tänne. Laitan nyt suoraan näin. Mun pitää nähdä. Toi on hyvä määrä. Sitten mä en oo koskaan testannut tätä. Sitten mä nyt sekoitan tätä. Mulla oli tämän verran. No, se on nyt läpinäkyvää, mutta se on tällaisen kupin pohja. Sitten on tällaista. Ja jiggles-saippua. Sitten ottaa tätä sun suolaa. Mä otan tätä ruokasuolaa. Laita ainakin tämmösen ison lusikan varren verran sitä suolaa. Ja sekoitan niitä jonkun aikaa yhteen ja palataan sitten kun olen sekoittanut. Nyt mä oon sekoittanut aika paljon, varmaan 5 minuuttia. Jes, melkein tapoin kärpäsen. Ja nyt tää laitetaan 10 sekunniksi mikroon. Minä laittamaan tänne kaveri mikroon. Muistakaa 10 sekuntia. Ja tätä ei oteta sinne, koska se voi palaa. Kipataan tuolla kaukana. Sori, tuli pikkuinen viesti. Tää on nyt tällaista vetistä. Ja mulla on 7% akkua, niin mä pausaan aika nopeasti. Ja nyt tää laitetaan 5 minuutiksi kasteeseen ja nyt mä nalselvataan vähän aikaa. Nyt se on ollut siellä 10 minuuttia. Ja tää on samalla nyt paturissa. Ei älkää ihmetelkö. Niin nyt mä käyn hakemaan. Siis kasteessa. Jos on vetistä, niin ei hätää. Mulla ei oo tällaista. Mulla on tällaista jigglemaista, eli tällaista. Jos näkisitte tämän, niin ymmärtäisitte paremmin, koska tää oikeasti on sellaista. Ja nyt me lisätään partavaahtoa. Ja nää ei maksa sitten paljon. Ainakaan nämä purkit. Tää maksaa euro 40. Ja mä oon vähän käyttänyt tätä. Niin sitten me painetaan tästä nappulasta ja lisätään tämän verran. Noin. Näin. Ja sekoitetaan. Lisäsin touta. Enemmän. Tarvin toista lusikkaa.
on katsotideat. Sisällä päästä miten meillä on katsotideat. Pannaan se tuohon ja aletaan sekoittamaan tätä ehkä tulevaa slimea. Mä lisään vähän vielä tuolta saada. Mä en oo sitä lisännyt vielä yhtään muuta kuin sen kuplan. Tonne lattialle. Noin. Tarvitaan epäjä. Nyt mä taas pausaan, kun mä sekoitan. Ja nyt mä teen ihan kaikki uudestaan, eli laitan saippua ja suolaa. Niin, ja paan pakastimeen ja tuonne. Ja sitten sen pitäisi olla valmis. Niin, ottakaa nyt vähän aikaa. Kattokaa mun uutta spinneriä. Tää on tällainen emoji-spinner. Tiina teki kai taikatempun. Tää on nyt silleen valmis. Mutta mä sekoitin tätä, kun se tuli pakastimesta. Niin tää tuntuu tosi kivalta, mutta tätä saippua ihan vähän jää. Tai en mä tiedä, onko se tää partavaahto vai toi saippua vai mikä tässä on. Mutta mä koitan sekoitella tätä ja silleen, että se ei niinkään saippua ei enää tarttuisi. Ja mä otan kohta ehkä tämän verran käsiin. Sitten kun tää vähän rauhoittuu. Eli alan lisään tuota suolaa, niin se oikeasti helpottaa. Koska kattokaa. Nyt ei tarttu kuin enää ton verran. Tää on vähän rasvasta. Niin lisääkää oikeasti suolaa, koska se helpottaa. Ja sittenkään niin paljon, koska nyt mä joudun, ja sori toi imuri. Nyt mä joudun paneen lisää partavahtoa, koska siitä tuli melkein ihan vettä, niin mä lisään nyt aika paljon tätä partavahtoa. Noin niin, lisätkää tekin. Jos teille käy samoin kuin mulle. Tai tehkää tätä, tää on fail. Mutta mä teen vielä videon erikseen, jos tää toimiikin. Mutta moikka! Tilatkaa, kommentoikaa, tykätkää ja moikka!